I'm ready. Она остался. Посмотри! Хорошо, руку держи, держи, держи! Kiertävä siinä Ukrainan Anastasia Novosadilta. Hän pitää voltin hyvin tiukkana tuo. And now we have Trivita! Chuchun! Viidellä kierteellä. Ukraina tiimi lähti todella tällä tavoittelemaan voittoa ja kärkipaikkaa hakemaan tuota kolmoiskierrettä tuohon toiseen volttiin. Ja... 88.69. Pauzu, хорошо! Руки, руки! Minä erittäin hieno 3 volttia 4 kierteellä olympiavoittajalta Oleksandr Abramenkolta. Ensimmäisessä 1 kierre, toisessa 2, kolmannessa 1 kierre. 4-4 Alexander Abramenko, 127.44 and 4-4. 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 4-4